tilanteesta voisi nyt pikkusen sanoa, kun hän ei pysty enää tässä olemaan vastaajana, niin voisi nyt ja uskallankin sanoa, että kyllähän oli hyvin tarkka siitä omasta reviiristään ja omista ideoistaan. Ja joskus vähän kiusallisestikin hän keskeytti jotkut harjoitukset, jos ei se mennyt ihan hänen niin kuin mielipiteensä mukaan. Tekstiä. Se oli aika kiusallista, kun ei päässyt edes muistelemaan tekstiä, kun Spede iski siihen väliin. Mutta minä pärjäsin kyllä Speden kanssa sillä tavalla, että mä annoin hänen olla pomo ja mä olin sitten se duunari. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että monta kertaa esitin jotakin sketsi-ideoitakin ja ei hän ottanut niitä sillä tavalla onkeensa, vaan ilmeisesti ne jäi jotenkin sinne kaaliin, niin kuin sanotaan, että ne joskus puolen vuoden päästä se idea tuli sitten esiin, mutta en minä siitä muistuttanut. Meillä oli semmoinen yhteistyö, että se niin kuin puhalsi yhteen hiileen, että ei mulla ollut sitä väliä, vaikkei sitä mainittukaan, että se oli mun ideani.